jos miettii vaikka jotain Roman Polanskia. Et Woody Allen, sekin on vähän semmoinen, että no, ei voi oikein vahvistaa mitään, mutta aika epämiellyttäviä huhuja. Roman Polanskillahan oikeasti voi vahvistaa ja on, jos palaa jenkkeihin, niin joo, ja nythän on tullut uusi Polanskillahan nyt joku nainen tämän Me Too-kampanjan kampanjan yhteydessä ilmoittanut, että hän, Polanski otti hänestä alastonkuvia, kun hän oli 10-vuotias. Ja mun mielestä tässä tullaan myöskin siihen asiaan, mikä mun mielestä on erityisen mielenkiintoinen. Mulle ei ole tästä kauheasti, mulle ei ole niin kuin mielipidettä sen suhteen, että pystytäänkö taide eristämään siitä taiteilijasta. Niin kuin esimerkiksi just kun puhuttiin tästä Louis C.K.stä, niin mä olen edelleenkin olen sitä mieltä, että hän on aikamme taitavimpia stand-up-komikoita. Ja mulle ei ole ollut, itse mä en ole kokenut mitään valtavaa moraalista ongelmaa sen suhteen, että kyllä mulla on Roman Polanskin elokuvia hyllyssä esimerkiksi. Ja mun mielestä Roman Polanski on taitava elokuvaohjaaja. Joo, siis mun mielestä pystyy erottamaan taiteen taiteilijasta. Ja ainut ongelma siinä tulee, jos se sanotaan, että on kyseessä joku todella taitava taiteilija, ja se saa jotain eri vapauksia sen takia, että se on niin taitava. Et taide erikseen, mutta ihmisinä meillä kaikilla on se niinku sama mittapuu. Et sanotaan vaikka, että Polanski menisi vankilaan, se elokuvat on silti hyviä. Ne on silti hyviä elokuvia. Ei se muuta sitä. Ei se, niinku, se ei vaan muuta sitä faktaa. Mutta koetko sä minkäännäköistä moraalista painetta, kun sä katsot Roman Polanskin elokuvia? Mistä se moraalinen paine tulisi? Se tulisi kai pääasiassa siitä, että tukee ihmistä, joka ilmeisesti on niinku tämmönen jonkin sortin pedofiilia, sexual predator. Et vähän niin kuin laittaa rahaa sen kirstuun, kun se siellä niinku sekoilee menemään. Koska mä en ole muodostanut itselläni mitään selkeät kantaa sen suhteen. Kyllä mulla tulee semmoinen olo, että jos mä katson tota geneerisen elokuvaohjaajan X-elokuvaa versus, että mä katson Polanskin elokuvaa, niin kyllä mulla tulee Polanskin elokuva, aina kun mä aloitan katsomaan Polanskin elokuvaa, niin mulla tulee semmoinen olo, että niin, että tää on se jamppa. Ja mä en tee sen asian suhteen sen enempää mitään, mutta et mulla on hyvin, mä oon itse aika ristiriitaisessa tilanteessa sen puolesta, koska mä ymmärrän hyvin sen, miten joku saattaa sanoa, että näitä elokuvia pitäisi boikotoida. Niin mäkin. Tai mä itse asiassa ymmärtäisin paremmin sen, että Polanski pitäisi saada oikeuden eteen. Ja oikeus sitten päättäisi, että mikä se niinku oikea rangaistus Polanskille on. Et mun mielestä se olisi huomattavasti parempi tapa ikään kuin boikotoida Polanskia kuin se, että on katsomatta sen leffoja. Mutta sillähän se ongelma, siinähän se niinku moraalinen selkäranka mitataan, kun joku asia tarjoaa sulle semmoista, mitä ei oikeastaan saa välttämättä suurin piirtein mistään muualta. Ja sit sä et kuitenkin tiedät, että se tarjoaja on niinku evil motherfucker. Niin sit se niinku mitataan. Se on mun mielestä mielenkiintoinen kysymys ja se ei ole täysin yksioikoista. Mä oon siinä mielessä kyllä sitä mieltä, että tai jollain tavalla siinä mielessä ehkä kyyninen ihminen, että mun mielestä no esimerkiksi joku transgressiivinen taide, jossa nyt on vaikka tämä nyt, tämä Teemu Mäki vai kuka se oli, kuka näitä kissoja tappoi, niin mä näen sen, mä katson sitä kuitenkin siltä kantilta, että taide ennen kaikkea, koska taide on mun mielestä tärkeää. Se on tärkeä asia. Noin niin kuin ylipäätään ja taidekin voi tietyllä tavalla vaatia tietynlaisia uhreja. Et siinä mielessä niin kuin jos mä ajattelen sitä kylmästi tuolta kantilta, niin kyllä mä oon myöskin sitä mieltä, että Polanskin pitäisi, tai että mä tulen ehkä jatkossakin katsomaan Polanskin elokuvia, mutta mä ymmärrän myöskin hirveän hyvin sen, että jos joku tulee sanomaan mulle, että mä olen tämän suhteen eettisesti arveluttava tai moraalisesti arveluttava ihminen, niin en mä voi siinä kohtaa olla muuta kuin ymmärtää heidän näkökantansa tähän asiaan.
Joo, siis toi kissavideo juttu on jännä esimerkki siinä mielessä, että mä itse tykkään kissoista tosi paljon. Ja mä kyllä täysin ymmärrän sen taideteoksen pointin, että mitä siinä halutaan sanoa. Mutta se tuntuu siltä, että niinku, tarviiko sen takia nyt tappaa kissaa. Ja sitten kun mennään siihen, jatketaan tätä ajatusta, niin onko ne Polanskin leffat nyt niin hyviä kuitenkaan, että ne oikeut ikään kuin NS... Mutta se kysymys on siinä mielessä monimutkainen, että mitä se... Siis se on vähän sama asia kuin jos lopetat lihan syönnin, niin sillä on positiivisia vaikutuksia ympäristöön, joka on ihan fakta. No, itse asiassa siitä on kyllä monia mielipiteitä, mutta siis sanotaanko tämmöisen niin kuin tehotuotetun lihansyönnin, niin ehkä siinä sokeutuu siihen, niin kuin omaan, siihen, että se oma vaikutus on niin pieni. Että se, että niin kuin ostaako sen yhden jauhelihapaketin viikossa, se on niin pisara meressä. Totta kai siinä on se, että jos kaikki tekisi niin, mutta kun se on taas semmoinen ajatusleikkimaailma, mm-hmm. että ei se niin kuin mitenkään päin reaalimaailmaan. Niin. Joo, tämä on siis hankalaa, tämä on pieni syrjähdys tietty myöskin, mutta tämä pisara-efekti on tavallaan semmoinen, että... Tuo Miitohan on hyvä esimerkki, että siinähän se pisarat sitten alkaa sillain niin kuin muodostaa semmoisen niin kuin ja siis, meren. Ja siis mä vaan, mulla oli yksi kaveri siinä vaiheessa, kun tämä kierrätysasia tuli Suomeen tosi voimakkaasti, niin hän muutti asumaan Pietariin, Venäjään. Ja sitten kun hän tuli sieltä takaisin, niin hän totesi, että eihän tuvita kierrättää enää ollenkaan. Joo. Et se määrä, mitä täällä ihmiset miettii sitä, että meneekö tämä mustikkakeittopurkki nyt kartonkeihin vai vahveihin, niin siellä jengi niin kuin kippaa roskat suoraan ulos ikkunasta kadulle. niin siinä kohtaa niin kuin tuli vaan sellainen olo, että tässä ei ole niin kuin, järjen häivääkään siinä, mitä täällä yritetään tehdä. Mutta sitten siinä on toisella puolella on just nimenomaan se, että jos ei kukaan yritä, niin ei varmasti synny. Ei niin. Niinpä.